Moikka Music Interview Cornerista, tänään Sonata Arctica -bändin kanssa. Moikka kaikki. Terve. Ihanaa, että teillä on aika. No, totta kai. Mitäs tässä muutakaan? Aurinko paistaa, lämmintä on ja bändit soittaa. Me vielä odotetaan. Millaista se on soittaa täällä Kivenlahti Rock Festivalissa? Kerran me on täällä oltu aikaisemmin. Hyvä. Oli eri paikassa silloin. Joo. Muistelen jo. Kyllä se varmaan hyvä. Näyttää tosi hyvältä. Paljon yleisöä paikalla ja sääkin suosiin. Mikäs tässä on täydellinen kesäpäivä. Heidän uusi levy on nimeltään Pariah's Child ja coverissa on Susie. Ja mä luulen, että kaikki teidän albumeista sisältää yksi biisi, joka kertoo Susista. Niin kuin Full Moon ja Wolf and Raven ja kaikki. Mikä kiehtoo sua Susissa? Joo, kaikki paitsi edellinen levy, siinä ei ollut Susia yhtään. Mutta joo, mä tiedän, sitä Sudesta tuli varmaan viimeistään nyt sitten toisen levyn myötä, kun se oli Wolf and Raven Silencella, niin sen myötä tuli meidän semmoinen tavallaan osa meidän visuaalista imagoa ja kaikesta arktisesta, niin saatiin siitä ja sitten korpista myös niin semmoinen meidän oma juttu, eläin. Ja tietenkin se näin niin kuin suhteen yleensä ottaen, niin se on myyttinen hahmo. Siihen liittyy paljon tarinoita ja pelkoja ja uskomuksia ja muuta, niin se jotenkin sopii aivan loistavasti tähän meidän juttu. Kaikilla pitää olla joku oma media, meillä on Susi ja mitäs näitä nyt on. Nightwishilla on vähän pöllö ollut joskus. Ja sitten sä oot suurin Susi-fani bändissä. No todennäköisesti joo. Ja mikä on teidän lempibiisi Pariah's Child-levyllä? No se vähän vaihtelee, että sanottaisiko tänään vaikka, että tuo Blood on ehkä mun suosikki. Se on siinä on sopivasti nopeita ja hiasta kohtaa ja tapahtuu kaikennäköistä jännää. Se on kiva kappale. No sanotaan vaikka, että sama. No ei voi. Mä täytyy sanoa Wolfsia Young. Mulla on tuo What Did You Do In The War, Dad? Se on silleen kivasti rankkaa ja synkkää ja se on mun suosikki. Ja mulla taitaa olla, mä tiedän, tänään mä valitsen Take One Breath -kappaleen. Se on säveltäjän suosikki. Joo. Ja teillä on myös uusi sinkkubiisi. Mikä oli inspiraationa Love-laulun? No rakkaus yleensä. Tässä vuosien varrella itse on huomannut sen ja ihmiset on myös maininneet, että kaikki rakkauslaulut, meillä on paljon balladeita ollut ja ihmiset on pitäneet niistä. Mutta ne on kaikki hirveän negatiivisia ollut, ne ei koskaan tapahdu oikeastaan mitään positiivista hyvää. Jengiä kuolee ja näin päin pois. Kaikki on kurjasti jossakin vaiheessa. Niin mä otin vähän haastetta itselleni siitä. Yritin saada semmoisen, jossa olisi jotakin positiivista elämänkaarta sellaisen kappaleen tehdä. Ja Lovessa on, että siinä se on jollakin tapaa ei kuitenkaan mikään niin lässynlässy, että siinä näkee elämänkaarista. Tavataan nuorena ja ollaan rakastuneita ja siellä on vasta- ja myötämäkiä, mutta lopussa taas taperataan elämän auringonlaskuun käsi kädessä. Että se on tämmöinen kuitenkin kaunis, ikuiseen rakkauteen nojaava kappale. Ja aiemmin teidän bändi oli nimeltään Tricky Beans ja Tricky Means. Mistä tämän nimen idea syntyi? Se oli hyvin kauan aikaa sitten. Joo. Henkka ei tiedä sitä. Se on niin hauska, sitten mun täytyy kysyä. Mä oon ainoa, joka voi. Miksi? Muut ei olleet edes orkesterissa vielä sinun. Se oli hauskaa silloin. Ja siis hän ei ollut kyllä orkesterissa edes tuolloin vielä. Mutta meillä oli ensimmäinen keikka tulossa vuonna 96 keväällä toukokuussa ja meillä ei ollut mitään nimeä. Ja meillä oli yksi semmoinen pöhölö rockin rällätys, jonka nimeksi oli jostakin syystä tullut Tricky Beans. Mä en ole kyllä selittänyt, että mihin se liittyy ja mitä se tarkoittaa, mutta se oli joku pöhölö sen ajan hassutus mulla. Mutta joka tapauksessa se nimi sitten valikoituu bändin nimeksi myös sille yhdelle keikalle, mutta se sitten tietenkin jäi jumiin. Mutta siinä vaiheessa, kun me ruvettiin sitä soittaa vuotta myöhemmin vähän tämmöistä metallisevytteistä musiikkia, joka sitten johti hyvin asioihin myöhemmin, niin vaihdettiin sen nimillä radikaalisti Tricky Meansiksi, jolla sitten sillä nimellä saatiin sitten levytyssopimuskin, mutta tietenkin tajuttiin, että eihän tätä nyt lähdetä maailmaa vallottamaan millään semmoisella tollaisella nimellä, niin siellä tuli sitten levyyhtiöpuolelta yhdeltä tuttavalta tuli sitten ehdotusta, että miten tämmöinen Sonata Arctica. Vähän aikaa makusteltiin sitä ja toivottiin, että no, eikä tässä. Me ollaan sitten Sonata, miten se kirjoitettiin? Sonata Arctica, joo. Joo, kyllä se kuulostaa ja se sopii meille hyvin. Me ollaan pohjoisesta ja se luo heti semmosia visuaalisia mielikuvia. Miltä tuntuu, että ollaan kiertueella yhdessä niin pitkän aikaa? Hermothan siinä menee. Se on ihan siihen tottu, että tavallaan pitää
antaa kaikille se oma tila ja aika. Kyllä välillä tulee riita ja välillä on sitten hauskempaa, mutta kyllä keikolla on aina hauskaa. Että. Se on vähän niin kuin koti ja perhe renkailla tietyllä tapaa semmoinen, että me ollaan niin kuin perhe ja jokaisessa perheessä tulee vastakkain asettelu ja vietetään paljon aikaa saman katon alla. Mutta onneksi meillä on mahdollisuus tuulettaa sitten taas tätä meidän kotia aika lailla. Nytkin tässä oli eilinen keikka Tampereella, niin oli ensimmäinen kuukauteen, että kutakuinkin. Pitää taukoa vaan välissä, niin sitten jaksaa katsoa toisiaan. Hyvin, ikävähän tässä tulee ihan oikeasti sitten tietyssä vaiheessa, että jokaiselta tulee vähän semmoista viestiä, että kyllä tässä joutaisi jo lähteä vähän käymään tien päälläkin vaihteeksi. Aina sitä pääsee sitten. Mikä on huluin asia, jonka olet koskaan tehnyt kiertueella? En halua. Kuka haluaa kertoa vähän tästä? Huluin asia. Niin, mikä nyt sitten on hullua ja mikä ei. Että... Yleensä kiertoet on pitkiä, jos ollaan niin kuin kuukausikin, niin niitä hullumpia juttuja alkaa yleensä sattua siellä loppupäästä kiertuetta. Että niin. Yleensä niin kuin viimeinen viikko kuukaudesta saattaa olla vähän höpö sitten jo mentaalipuolella. Mutta en minä tiedä. No, mulla varmaan ihan ensimmäisellä kiertoilla Stratovariuksen Rapsodin kanssa vuonna 2000, niin mulla oli synttärit sattu sen kiertueen loppupäässä olemaan toukokuun 16. päivä ja sitten juhlittiin sitä siinä ensin bändin kesken ja sitten niin kuin liittyi Stratovariuskin oman keikkansa jälkeen siihen mukaan ja ne juotivat mut aika hyvää humalaan siinä ja se on aika pöhölöntä mitä mä oon oikeesti tehnyt. Se, siitä tuli legendaarisia tarinoita bändin sisällä. Näistä yksikään ei tiedä siitäkään mitään, ei. Se on vaan Tommi ja minun väline. Joskus joku teippas mut bussin sohvaan kiinni, istualteen. Niin, kuka sen enkä mä ollut edes mitenkään nukahtanut tai sammunut, että mä olin niinku hereillä. Mutta huomasin siinä yhtäkkiä, että mä en päässyt tästä oikeasti pois. Joku se oli, en muista kuka se oli sitten. Mä teippasin ton meidän miksaajan kerran jotakin vuosia sitten, niin teippasin sen punkkaan, että se ei päässyt aamulla pois sieltä. No se on semmonen klassikko, mitä pitää kerran ainakin kokea. Se on klassikko. Mitä? Teippasin ahtin tuon punkkaan. Kyllä sitten lopulta pääsi pois ja keikalle. Tuossa vähän aikaa miettinyt, niin alkaahan niitä tulee tommosia pieniä hupsutteluja. Mutta yllättävän vähän mitä oikeasti kahelia, mitä saa katsoa isojen bändien kiertojen videolta. Meillä ei ollut tarpeeksi rahaa ruveta toteuttaa niitä kaikkia, että hajottaa kaikennäköisiä juttuja, mitkä vois laskea pöhlöksi jutuiksi tietenkin. Mutta että, mä tiedän, me ollaan vähän tämmönen lepposa orkesteri kaiken kaikkiaan kuitenkin. Koko aikaa räyhätä, että säästää sen räyhäämisen sinne lavalle ja muuten voi olla rauhassa. Se pääsääntöisesti jollekin tulee paha ja paska mieli. Neljällä niin. On hyvä fiilis ja yhdellä tosi huono fiilis, niin. Pipaa päälle. Siinäpä ne. Siinä. Mitkä ovat teidän tulevaisuuden suunnitelma? No ihan välittömästi, niin mennään tästä tämän keikan jälkeen niin junalla kotiin ja mä rupeen työstämään uudelleen uutta versiota tuosta Ekliptikasta VDK-levystä. Me äänitetään se. Se on aika hyvällä mallilla jo. Julkaistaan myöhemmin tänä vuonna. Ja sitten kesäfestarit jatkuu. Pitää yrittää lomailla ja ladata akkuja. Että syksy tulee olla aika rankka. Että meillä on pitkiä kiertoita 7 viikkoa Pohjois-Amerikassa. Ja sen jälkeen vielä lisää kaiken näköistä. Joulua odotellessa. Sitten se tietenkin kevät kierretään vielä ja sitten ruvetaan tekemään uutta levyä toivottavasti. Siisti. Erittäin. Todella. Ja paljon kiitoksia Sonata Arctica. Kiitos. Ja hei, musiikki-interview-kanalista. Terve, moi. Siisti, paljon kiitoksia. Kiitos.